No, miksi mä päädyin Futuriselle oli periaatteessa, että mä halusin laajentaa mun osaamista datassa. Ja mä tiesin, että Futuris on yksi Suomen johtavia tekoälyvetäjiä tällä hetkellä markkinoilla, niin halusin päästä tutkimaan ja ihmettelemään, mitä kaikkea datalla muutakin voi tehdä kuin pelkkää tunkkaamista. Futuris tarjoaa mun mielestä hyvän paikan data-ihmiselle sen takia, koska tää pystyy tehdä monilaajuisesti hommia. Mitä mun hommat yleensä sisältää, niin kaikkea mikä on data ja AI:ta, eli governancea, engineeringia, advisoria, data-alustojen arkkitehtuurisuunnitteluja. Periaatteessa mitä ikinä haluaa tehdä Futurisella, niin sitä kyllä täällä tarjotaan, kunhan vaan avaat suus. Meillä on yleensä semmoinen huumorilla eteenpäin meininki. Pyritään siihen, että ei hirveästi ressata, ja jos ressataan, niin siitä saa sitten myös puhua avoimesti eteenpäin. Työtekokulttuuri Futurisella on mun mielestä todella helppo. Sä voit tehdä kotona töitä tai sitten kun mä tuun esimerkiksi toimistolle, niin yleensä kaadan kahvikupia sen jälkeen ja juttelemaan kollegoiden kanssa tulevista hommista, mitä täytyy funtsia. Laita hakemus tulemaan, jos sä haluat mukaan muuttuvaan inspiroivaan työympäristöön.